Terve! Terve. Vielähän sitä olla. Oho. Oho. Siellä on äiti ja Eemi vilahti siellä. Tuossahan tuo näkyy nyt tuo raita minun otassa. Sen näköinen raita siihen on tullutko. Vähän aurinko päästänyt. Näyttää akku loppuun kanssa ihan näillä hetkellä. Nyt jos akku loppuu, niin ei anneta sen häiritä. Silloin se loppuu. Täällä sitä viikonloppua vietellään ja lähdetään kohta käymään kaapassa ja sittenhän sitä pitää maanantaina lähteä minun sillä Urjalassa käymään. Urjalassa lähti käymään VK-storeilla ja siellä sitten vähän kuvailla ja vähän suunnitella taas uusia kujeita. Ehkä tässä tämän kummasempi. Vähän nyt sisällä testailen tällä tätä kamerata, että mitenkä siellä nyt ei ole sisällä niinku minkäänlaista valaistusta, niin mitenkä näyttää sitten tiellä kuvaa. No eikä se tuota ruppee kiukuttamaan. Joo. Sitä ruvetaan lopettelemaan tähän, niin lakkaa vaavahermostumaan. Mutta näin kuvia tunnelmia.